Kylläpä täällä luolassa on kylmä. Nuotio ei lämmitä tarpeeksi. Asemies! Jos ei luolaa saada lämpimämmäksi, emme ikinä saa kokeiluamme valmiiksi. Malta mielesi, Teela. Hiukan kärsivällisyyttä. Kyllä luola vielä lämpiää. Saapa olla kylmä. Orko! Mistä kummasta sinä tänne tulet? Onko pääkallolinnan valtias antanut sinulle tehtävän? Oikein arvattu, Teela, Eternian valtiatar. Mutta kuten tiedät, valtiaamme on varsin omapäinen. Häntä ei näkynyt. Ehkäpä siksi, että minä ajattelin vain sinua. Jaanko totta, Orko? Ajattelitko sinä minua? Totta joka sana. Kuulin, kuinka sinä palen. Orko, ethän sinä voinut kuulla, että minä palelin. Kuulinpas. Hampaasi kalisivat. Arvelin, että minun pitäisi taikoa jotain lämmikettä sinulle. Vai lämmikettä? Se olisikin ihanaa, Orko. Mutta mitä? Nuotio ei lämmitä tarpeeksi. Eikö sittenkään, vaikka minä puhaltaisin siihen. Loihtisit mieluummin lisää puita, Orko. Saisimme suuremman nuotion. Jeppei! Nyt sen keksin! Peitettä täällä kaivataan! Vuori meidät peitä! Peite meille heitää! Teela, varo! Luolan katto tippuu niskaamme. Koko luola luhistuu. Juokse! Tuonne päin! Ulos luolasta ja äkkiä! Orko, taisit erehtyä peitteestä. Se oli luolan peite. Aina roiskuu, kun rapataan. Tuhosit luolan, Orko. Mitä ihmettä me nyt teemme? Mitä kummaa? Taivasta laskeutuu jotakin. Se välkehtii ja kimmeltää. Ihan kuin ilma olisi täynnä pieniä timantteja. Pikemminkin se muistuttaa sumua. Upeampaa sumua en ole eläissäni nähnyt. Se on tähtisumua. Sitä se on. Tähtisumua. Stardust. Maailmankaikkeuden kallisarvoisin aarre. Tähtisumu. Stardust. Minun on ihan pakko taikoa jotain heti paikalla. Odottakaa. Ei, Orko, ei. Älä taio mitään. Miksen? No kai olet itsekin huomannut, ettei taikurikykysi viime aikoina ole olleet kaikkein vakuuttavimpia. Katsokaa. Sumusta kehkeytyy jotakin. Pallo. Se loistaa ja säteilee kuin aurinko. Mutta nyt se hävisi. Tähtisumu hävisi aivan yhtäkkiä. Jokin häivytti sen pois. Jokin muka. Se on Skeletor! Pahojen voimien valtias. Skeletorpa hyvinkin oi Teela, Eternian valtiatar. Minä olen Skeletor, pahojen voimien valtias. Minä anastin sinulta tähtisumun. Sen avulla minusta tulee maailmankaikkeuden valtiastakin mahtavampi. Entäs sinä? Miten sinun käy? Teela, pääkallolinnan noitavelhon tytär, Eternian asemestari Asemies ja lentävä trollanilainen Orko kiiruhtivat linnan pihaan, missä kuninkaan poika Adam istuskeli auringonpaisteessa ja ihasteli kukkia, tiikerinsä Kringerin kanssa. Adam, joko olet kuullut? Mitä hän muka olisi voinut kuulla, Orko? Katso nyt. Hänhän vain paistattelee päivää ja torkkuu. Mitä oikein on tapahtunut? Miksi olet noin kiihtynyt, Teela? Minä tein taikoja. Tiedäthän, että olen erinomainen taikuri. Mikäli minä oikein muistan, sinä olit joskus hyvä taikuri. Kotiplaneetallasi Trollanilla olit kuuluisa taikavoimistasi, mutta täällä taitaa asia olla aivan toinen. Nyt kyllä erehdyt, Adam. Se olin minä, joka loihti tähtisumun esiin.
kallisarvoisen tähtisumun, jolle mikään muu koko maailman kaikkeudessa ei vedä vertoja. Niinkö? Orko puhuu totta, mutta paha Skeletor varasti sen. Skeletor. En siedä enää koko nimeä korvissani. Jättäkää minut ja Kringer rauhaan. Viihdyn paremmin kukkieni parissa. Sinulle ei kyllä kannata kertoa yhtään mitään. Ei totisesti mitään. Sinun on puututtava asiaan, Adam. Sen totta vie teekin, asemies. Älä huoli. Otan Skeletorilta tähtisumun takaisin. Jos hän pääsisi valtaan, päivämme olisivat luetut. Odotahan. Vedän miekkani esiin. Kringer, liikkeelle! Ai. Haluan olla rauhassa. Sitä paitsi tämä kaikki on minulle aivan liian vaarallista. Anna minun olla, He-Man. Minua pelottaa. Kautta Pääkallolinnan mahdin, minulla on taikavoimaa! Loitsu vaikutti kuten aina, ja pelokkaasta tiikeri Kringeristä tuli ylväs satuloitu taistelutiikeri, joka karjuen valmistautui taistelemaan pahan voimia vastaan. Skeletor saa tuntea meidät nahoissaan! Teelan poistuessa pettyneenä paikalta, prinssi Adamista tuli He-Man, vahvoista vahvin, ja Kringer muuttui pelottavaksi taistelutiikeriksi. Vain Orko, asemies ja noitavelho Zoar olivat perillä prinssi Adamin salaisuudesta, kun taas Eternian kuningas ja Teela pitivät prinssiä hemmoteltuna jänishousulla. Taistelutiikeri, He-Man selässään, lentävä Orko ja mitä ihmeellisimpiä aseita valmistava asemies lähtivät Eternian linnasta valmiina taistoon. Mutta Skeletor oli riemuissaan. Tähtisumu. Stardust. Meillä on se. Meillä on maailmankaikkeuden kallisarvoisin aarre. Nyt me voimme tuhota He-Manin. Eternia on meidän. Niin, mestari. Lakkaa ruoskimasta niitä variksia, vetomies. Valmistaudu viimeiseen koitokseemme. He-Man on lähtenyt Pääkallolinnasta. Minä tuhoan hänet ja hänen ystävänsä. Sinäkö? Minä sen teen, vetomies. Sinä olet pelkästään minun apurini. Alatko vihdoin tajuta? Kyllä, herra. Sinä olet mestari. Vai mestari? Niin olenkin. Ja olen saanut lopullisen voiton. Tähtisumu on käsissäni. Valta on minulla. He-Man on pian mennyttä miestä. Mutta miten aiot tuhota He-Manin? Etkö nähnyt, että häivytin tähtisumun Pääkallolinnasta tänne asti? Kyllä, Skeletor. Se oli oikea mestarin taidon näyte. Minä anastan He-Manilta vallan miekan. Häivytän sen tänne, niin että hän jää aseettomaksi. Ja sitten... ja sitten... He-Man, Orko ja asemies astuivat ikivihreään metsään, jota kukaan ei vielä ollut tutkinut. Tässä salaperäisessä, kaameassa metsässä kasvoi torninkorkuisia puita. 3 ystävystämme eivät kuitenkaan niitä säikkyneet, sillä näin he toivoivat pääsevänsä oikotietä Skeletorin piilopaikkaa. Onpa täällä synkkää. Mitäs sanoisitte, jos loihtisin tänne hiukan valoa? Oi Orko, taikavoimaas käytä. Ei, Orko, anna olla. Taas voi tapahtua vaikka mitä. Viime aikoina sinä et kummemmin ole onnistunut. Totta. Valitettavasti olet oikeassa. Ehkä minun pitäisi palata Trolanille uudistamaan taikavoimani. Siellä muuten on eräs sulokatseinen siloposkinen tyttölapsikin. Varokaa! Lohikäärme! Se syöksee tulta! Oi Orko, taikavoimaas käytä ja mahtis meille näytä. Lohikäärme, istu ja pala.
Vettä niskaamme valaa! Sehän sylkee vettä. Se onnistui! Olen sittenkin suuri taikuri. Sait sen vain entisestäänkin raivostumaan. Karkoita se metsään, He-Man! Aja se metsän pimentoon! Varovasti, He-Man. Peto on vaarallinen. Sen hampaissa on myrkkyä. Nyt se saa maistaa miekkani terää. Miekka! Se on pois! Miekka! Miten ihmeessä? Skeletor on varastanut lumotun miekan. Hän häivytti sen käsistäni. Se on poissa. Taistelu, tiikeri! Taistele! Minä nujerran sen. Minä nujerran sen. Salaisen linnan yläpuolella leijuvan maagisen silmän avulla Skeletor seurasi ikivihreässä metsässä käytyä taistelua. Yhtäkkiä hänen eteensä lennähti He-Manin lumottu miekka. Lumottu miekka. Nyt se on minulla. Nyt sinä olet saanut lopullisen voiton, mestari. Niin olenkin. Ilman lumottua miekkaa He-Man on vain varjo itsestään. Mutta hänellä on kuitenkin vielä taistelutiikeri. Mitä tapahtuu, jos tuhoaa lohikäärmeen? Minä toivonkin, että se tekee niin. Toivon sitä, sillä silloin He-Man ystävineen suistuu pohjattomaan rotkoon, eikä mikään enää voi häntä pelastaa. Eternia on meidän. Sanoitko meidän, petomies? Etkö ole vieläkään oppinut läksyäsi. Eternia on minun! Yksin minun! Tule! Haluan olla paikalla, kun He-Man putoaa rotkoon. Entä miekka? Otatko sen mukaan, Skeletor? En. Pudotan sen aikakammioon. Sieltä ei kukaan saa sitä ulos vastoin minun tahtoani. Avaan aikakammion vasta, kun olen omin silmin nähnyt, että He-Man on poissa pelistä. Taistelutiikeri kamppaili lohikäärmeen kanssa, ja yhä uudelleen He-Man kävi taistoon paljain nyrkein, kunnes lohikäärme vihdoin lannistui. Jatka vain, taistelutiikeri! Älä hellitä! Katsokaa! Lohikäärme perääntyy. Se pakenee. Lohikäärme luikkii karkuun. Voittokoti! Me voitimme. Siinäpä oli taistelua kerrakseen, kuomaseni. Pidit hyvin pintasi. Meidän on palattava Pääkallonlinnaan, He-Man. Tarvitsemme uusia aseita. Olet kai oikeassa, asemies. Aseettomina emme pärjää Skeletorille. Ei teidän sen takia tarvitse Pääkallolinnaan asti vaivautua. Minähän voin taikoa meille aseita. Luottakaa vain minuun. Oi orko taikavoimaas käytä ja mahtis meille näytä. Pälkähästä meille päästä, siis älä aseitasi säästää. Orko, mitä ihmettä sinä taioit? Aseita tietenkin. Siis, ovat ne ainakin olleet aseita joskus. Vanha jousereppana ja rikkoutunut nuoli. Orko, näitä aseita eivät edes pikkulinnut pelkää. Jokin taisi mennä pieleen. Maa sortuu! Pitäkää kiinni! Syöksymme rotkoon! Pitäkää lujasti kiinni. Tipahdimme kallion kielekkeelle. Kieleke ei kannata meitä. Me putoamme. Skeletor haukutteli meidät ansaan. Nyt tarvitaan enemmän tilaa. Tämä kieleke on liian pieni meille kaikille. Pitäisiköhän minun taikoa, He-Man? Odottakaahan. Oi Ei orko nyt, Orko, taikavoima. ole niin kiltti. Pieninkin virhe riittää ja syöksymme tyhjyyteen. Sitten ei meitä enää mikään pelasta. Nyt minä keksin. Häivytän itseni Pääkallolinnaan ja palaan Windriderilla takaisin. Silloin voin pelastaa teidät kaikki. Älä odota, Orko! Meni jo. Toivottavasti hän ei nyt tee tyhmyyksiä. En jaksa enää pidellä kiinni. Minä lyön reijän kallioon. Meidän on saatava lisää tilaa. Katsokaa! Näin! Hakkasit kallion rikki paljaalla kädellä, He-Man. Ja avasi aukon luolaa. Ryömikää sisään. Se on joko käytävä tai luola. Joka tapauksessa kiinteää maata jalkojen alla. Mentiin!
Tämä on luola. Skeletorilla oli taas kerran huono onne. Me emme suistuneetkaan, rotko. Mikä merkillinen valo tuolla katossa näkyy? Se kimmeltää ja välkehtii aivan kuin koko katto olisi täynnä jalokiviä. Salaperäinen käytävä. Tulkaa, jatketaan matkaa. Meidän on otettava selvää, mihin tämä johtaa. Pääkallolinnassa Teela, Eternian valtiatar, puuhaili uuden aseen Aikalingon kanssa. Sillä hän toivoi pystyvänsä suojautumaan pahalta Skeletorilta. Se oli hänen isänsä, asemiehen kehittämä ase. Teela oli juuri painamaisillaan liipaisinta, kun orko ilmestyi kuin tyhjästä hänen eteensä. Orko! Sinäkö siinä? Miksi ihmeessä tulit takaisin? Mitä on tapahtunut? Eikö sinun pitänyt taistella Skeletoria vastaan isäni kanssa? Teela, He-Man on vaarassa. Hän suistui rotkoon taistelutiikerin ja isäsi kanssa. Minun on pelastettava heidät. Minä autan sinua, Orko. Mitä voimme tehdä? Tarvitsen Windriderin ja sinun on lennettävä sitä. Sillä me ehdimme hakea kaikki 3 ennen kuin he putoavat pohjattomaan kuiluun. Windriderinko? Se ei käy. Isäni purki sen, koska katalysaattoriohjaus ei toiminut. Sitten Stoarin jättiläiskotkan on autettava. Missä se on? Nopeasti! Aikaa ei ole hukattavana. Jokainen sekunti on tärkeä. Mutta Zoar ei ole täällä. Se on ikuisuuden tasanteella ja voi kestää monta päivää ennen kuin se palaa. Voi ei. Entä Stratos? Missä on ilmantaltuttaja Stratos? En tiedä. Olen kyllä kutsunut häntä, mutta häntä ei näy eikä kuulu. Kaikki johtuu siitä, että Skeletorilla on tähtisumu hallussaan. Hänellä on kaikki valta. Hän pakottaa ystävämmekin tavoittamattomiin. Olet oikeassa, Orko. Kukaan ei voi auttaa He-Mania ja isääni. Ei kukaan. Anna minulle ase. Minun on palattava heidän luokseen. Ase? Mitä varten? He-Manillähän on lumottu miekka. Siinäpä se. Miekka on Skeletorilla. Skeletorilla! Sitten Eternialla ei ole enää pienintäkään toivoa. Niin kauan kun He-Man pystyy taistelemaan, on vielä toivoa. Äkkiä nyt! Anna hänelle miekka, tai anna sittenkin lasersädetin, vai mikä sinulla on siinä? Tämä on Aikalinko, mutta se ei toimi vielä kunnolla. Tässä! Ota tämä energiasädetin, ehkä He-Man voi käyttää sitä. Kiitos, ja nyt minun on pelastettava He-Man kallion kielekkäältä. Voi Orko kulta, kumpa ehtisit ajoissa? Taistelutiikerillä ratsastava He-Man ja asemies kulkivat syvemmälle salaperäistä käytävää pitkin. Yhtäkkiä heitä kohti hyökkäsi satoja kirkkaasti loistavia koiran kokoisia kovakuoriaisia, joiden selkä oli kuin timanttien peitossa. Kuoriaisia, mitä sanoittain, suojautukaa, suojautukaa. Varokaa, ne purevat. Niillä on terävät pistimet. Heittäkää ne rotkoon. Älkää yhtään säälikö. Niitä on liikaa. Meidän on peräännyttävä. Peräännyttävä asemies. Minne? Rotkonko? Emme voi perääntyä. Niinpä niin, ette voikaan. Olette hukassa. He-Man, olet lopullisesti mennyttä. Minä, Skeletor, olen Eternian valtias. Minä! Se on Skeletor. Mutta missä hän on? Täällä, He-Man. Täällä. Ja tuolla. Ja kaikkialla. Kukaan ei saa minusta otetta. Kukaan ei pysty taistelemaan minua vastaan. Sillä valta on minulla.
He-Man, taistelutiikeri ja asemies kamppailevat epätoivoisesti kuoriaisten ylivoimaa vastaan. He heittivät niitä kymmenittäin rotkoon, eivätkä ne silti näyttäneet yhtään vähenevän. Silloin astui esiin ihmeolento Orko. Hän kaivoi vaivalloisesti takkinsa alta energiasädettimen. He-Man! Minä tässä taas! Toin sinulle aseen! Orko, ja sinullahan on energiasädetin. Ole hyvä! Ja Teela antoi sen minulle. Energiasädetin on juuri se, mitä nyt tarvitaan. Tällä pääsemme kuoriaisista. Varokaa! Kohta tulee kuuma! Nyt! Kuoriaiset häipyvät. Yhtäkkiä ne katoavat. Aivan kuin niitä ei olisi koskaan ollutkaan. Näimmekö näkyjä, He-Man? Eikö kuoriaisia ollutkaan? Katso! Äsken jalkani olivat veriset niiden puremista. Nyt ei näy enää jälkeäkään. Taioiko minä ne pois? Voiko olla mahdollista, että minun taikavoimani sai ne häviämään? En minä kuullut ainakaan minkäänlaista loitsua, Orko. Et kuullut minkäänlaista loitsua. Hassua. Silloin se en voinut olla minä. Mutta kuka sitten? Minä se olin, senkin narri. Zodak, kosmoksen valtias. Aivan oikein, asemies. Zodak, kosmoksen valtias. Minä pelastin tähtikuoriaiseni. Varokaa vain, jos teette pahaa yhdellekin niistä. Ja sinä, Zodak, varo sanojasi. Tai huolehdi ainakin siitä, etteivät kuoriaisesi enää osu tiellemme. Voisi nimittäin olla, että me pudotamme ne kaikki yksitellen pohjattomaan rotkoon. Haastatko riitaa kosmoksen valtian kanssa, He-Man? Puolustan vain oikeuksiani, Zodak. Jopa sinua vastaan. Tulitko riitelemään vai auttamaan meitä taistelussa Skeletoria vastaan? Skeletor on varastanut vallan miekan. Skeletoria vastaan sinun on puolustauduttava itse, He-Man. Tällä kertaa en aio auttaa sinua. Jätä meidät sitten rauhaan. Tutkimaton on aika. Se kätkee meiltä sen, mikä meille on rakasta. Sinne hän lensi. Hän kiitää tuulen lailla ja on aina yhtä arvoituksellinen. Koskaan ei voi tietää, mitä hän ajaa takaa. Yhtenä hetkenä hän on ystäväsi ja toisena pahin vihamiehesi. Sinun sietäisi käsitellä häntä varovaisemmin, He-Man. Kosmoksen valtias on todellakin arvoituksellinen. Koskaan ei voi olla varma, mitä hänellä on mielessään. Minä ainakin tyydyn siihen, että saimme hänen kuoriaisensa ajetuksi tiehensä. Mitä hän oikein mahtoi tarkoittaa? Tutkimaton on aika. Se kätkee meiltä sen, mikä meille on rakasta. Enpä tiedä, Orko, mutta varmaan hänellä oli syynsä sanoa niin. On selvää, että aika on tutkimaton, mutta miksi se kätkee meiltä sen, mikä on meille rakasta? Luultavasti saamme siitä pian selvän, He-Man. Ja luulenpa, että se ei ole kovinkaan mieluisaa. Tulkaa, jatketaan matkaa. Meidän on haettava miekka takaisin. Ja saatava Skeletorilta pois se laite, jolla hän häivytti miekan käsistäsi. Se on kaikkein tärkeintä. Se on vaarallinen ase. Skeletor ei saa enää käyttää sitä. Tulkaa, ystävät! Minä lennän edeltä. Otan selvää, mihin käyttävä johtaa. Jää mieluummin luoksemme, Orko. Mitä tahansa vastaamme tuleekin. Me selviämme siitä. Käytävä johtaa Skeletorin piilopaikkaan. Olen siitä varma. Käytävä päättyy tähän. Tässä on ovi, mutta siinä ei ole kahvaa. Sitten me murramme sen. Pois tieltä, Orko. Minua eivät mitkään ovet pitele. Tee se taistelutiikeri. Murra ovi. Ovi antaa periksi. Taistelutiikeri onnistui. Mitä kummaa? Välkkyvä luola. Katosta roikkuu tuhansittain pitkiä suikaleita. Ne heiluvat ja kääntyilevät kuin tuulessa, mutta minä en kyllä tunne tuulen henkäystäkään. Ne näyttävät aivan eläviltä. Ne tuntuvat silkkisiltä.
Ja aivan kuin ne todellakin eläisivät. Ne tuntuvat ystävällisiltä. Miksi ystävällisiltä, asemies? Ne eivät herätä minussa vihamielisiä tunteita. Kummallista, että ne ovat tuossa, vaikka Skeletor on lähistöllä. Olkaa varovaisia. Tämä on ehkä vain niitä Skeletorin temppuja, joilla hän yrittää tuudittaa meidät hyvän uskoon. Tulkaa, jatketaan matkaa. Jotakin tapahtuu. Tunnen sen. Mitä täällä oikein on meneillään, He-Man? En tiedä sitä sen paremmin kuin sinäkään, mutta minustakin tuntuu, että kohta tapahtuu jotain. Tiesinhän minä sen. Tuolta tulevat Petomies ja Rautaleuka. Skeletorin apuri ja henkivartija. Rautaleuka, uhoa heidät. Varo, He-Man. Rautaleulla on kaksiteräinen kirves. Eivät he meitä pidättele! Mutta he tulevat suoraan minua kohti. Pakottakaa ne perääntymään. Uloskäynnin on oltava jossain tuolla takana. Ammu jo, He-Man. Takaisin, Rautaleuka! Luuletko, että aseestasi olisi mulle hyötyä, He-Man? Näetkö nyt energiasäteet kimpoavan kirveestäni takaisin? Mutta sinulla taas ei ole mitään, millä puolustautuisit kirvestäni vastaan. Et ole vielä saanut maistaa nyrkkiäni! Takaisin, Rautaleuka. Tarvitsemme apua. Me voitimme heidät. He luikkivat pakoon. Perään! He saavat johdattaa meidät Skeletorin luo. He-Man, asemies, taistelutiikeri ja Orko seurasivat pahan Skeletorin apuria Petomiestä ja pelottavaa henkivartijaa Rautaleukaa. Nämä kiiruhtivat eteenpäin mutkittelevia käytäviä pitkin, kunnes he saapuivat portille, joka hehkui punaisena kuin käärmeen kita. Tuolla he ovat. Käärmeportin hampaiden alla. Lyödään heidät. He katosivat näkyvistä! Nopeammin! Muuten emme saa heitä kiinni! Heitä ei näy enää missään, He-Man. Minne he katosivat? Eiväthän he noin vain voi häipyä olemattomiin. Mitä me enää Petomiehestä ja Rautaleuasta välitämme? Asemies vilkaisehan, mitä tuolla käärmeportin takana on. Musta aukko. Musta ammottava tyhjyys. Sen on pakko olla aikakammio. Muistatko, Pääkallonlinnan valtiashan kertoi meille, että syvällä ikivihreän metsän pimenoissa on aikakammio. Kyllä minä muistan, He-Man. Olisiko Zodak tarkoittanut sitä oudoilla sanoillaan? Mitä arvelet, He-Man? Saatat hyvinkin olla oikeassa, Orko. Tutkimaton on aika. Se kätkee meiltä sen, mikä on meille rakasta. Sinun lumottu miekkasi, se on aikakammiossa. Voi olla, Orko. Mutta me emme pääse siihen käsiksi. Katso vaikka. Jos käden työntää mustaan aukkoon, se häviää sinne. Mutta ei tunne mitään. Skeletor! Tuolla on Skeletor! Ja Petomies ja Rautaleuka! Minäpä hyvinkin. Minä Skeletor, Eternian tuleva valtias. Sinä olet mennyttä, He-Man. Lumottu miekkasi on tässä aikakammiossa. Skeletor, minä haen sen sieltä. Sen minä kyllä voin estää, He-Man. Tässä ja nyt. Uskallatko sinä mukaan taistella minua vastaan? Miksen uskaltaisi? Minullahan on miekka, sinulla paljat nyrkit. Katsohan, saan energiasedekkemesi katoamaan, kunhan vain napsautan sormiani. Ase katosi. Ja nyt, He-Man, hetkesi on koittanut. Sinä painut aikakammioon, Skeletor! Ei, älä heitä minua aikakammioon. He-Man, ei! Rautaleuka, äkkiä pois täältä! He-Man heitti Skeletorin aikakammioon. Petomies ja Rautaleuka pakenevat. Skeletor on hävinnyt aikakammioon ikuisiksi ajoiksi. Paha on voitettu! Hurraa! Skeletor on voitettu! Skeletor,
Alamaailman valtias oli kadonnut aikakammioon ja näytti siltä, ettei hän pääsisi sieltä enää koskaan pois. Orkon riemulla ei ollut rajoja. Skeletorilla ei todellakaan ollut mitään mahdollisuutta vapautua omin voimin aikakammiosta. Siksi asemieskin riemuitsi, kunnes huomasi, että He-Manin ilme pysyi vakavana. He-Man, mikä sinun on? Oletko unohtanut, asemies, että aikakammio vankina on myös minun lumottu miekkani? Lumottu miekka. Ei, sitä en ollenkaan ajatellut. Se on totta. Lumottu miekka on myös aikakammiossa. Sitä paitsi petomies on yhä vapaalla jalalla. Hän nyt ei ole niitä kaikkein terävimpiä. Raakaa voimaa hän kyllä osaa käyttää, mutta aivot on ihan toinen juttu. Siitä huolimatta hän on varteen otettava vihollinen, aivan kuin Rautaleukakin. Rautaleuka. Siinä vasta vähäpuheinen mies. Hän pitää rautaisen kuononsa mieluiten kiinni, keräilee aseita ja osaa käyttää niitä. Hän osaa jopa muuttaa oikean käteensä aseeksi. Rautaleuka on tosiaan varteen otettava vihollinen. Hän on melkein yhtä vaarallinen kuin Skeletor. Läpeensä paha, oikea roisto. Ja noita kahta vastaan, kun minun pitäisi taistella ilman lumottua miekkaa. Siitä ei tule mitään, asemies. Totta puhut, He-Man. Mutta mitä on tehtävissä? Meidän on avattava aikakammio ja yritettävä saada miekka ulos niin, ettei Skeletor samalla pääse vapaaksi. Minua ei kyllä mitenkään erikoisemmin miellytä nähdä sitä luurankonaamaa, mutta muutakaan keinoa ei nyt ole. Mutta miten ihmeessä aiot saada aikakammion auki, He-Man? Etkö sinä muka ole tehnyt aikakokeiluja, asemies? Olen toki, mutta niitä ei ole vielä saatettu päätökseen. Minä keksin! Orko-ystäväiseni, mitä sinä nyt olet keksinyt? Meela teki kokeita aikalingolla. Näin sen omin silmin. Ehkä kammion voisi avata sen avulla. Onko tyttäreni todellakin kokeillut aikalinkoa, Orko? Paras uutinen sitten Skeletorin tappion. Nyt nopeasti, Orko. Häivytä itsesi Eternian valtiattaren luo ja tuo aikalinko tullessasi. Ehkäpä onnistumme hyvinkin pelastamaan lumotun miekan sen avulla. Luottakaa minuun, tule pian takaisin. Orko maasta taikurien tekee kaiken leikiten. Toivottavasti Orko ei ole erehtynyt. Olin jo melkein unohtanut aikalingon. Nyt se on ainoa toivomme. Mitä sinä teet, asemies? Tutkin aikakammiota. En ole ennen moista nähnyt. Se ei ole täysin musta. On kuin maailmassa olisi aukko. Miten se on mahdollista? Minä en ymmärrä, asemies. Musta aukko on silmiemme edessä, eikä siinä kuitenkaan ole mitään. Kun sitä katsoo, tuntuu, että sinne uppoaa. Orko! Hänellä on aikalinko mukanaan. Nyt mentiin. Me haimme lumotun miekan. Meela sanoi, että meidän kannattaa yrittää. Hän uskoo, että saattaisimme onnistua. Miten tuo aikalinko toimii? Meela sanoi, että se on hyvin yksinkertainen. Linko säätää itsensä automaattisesti ja avaa aikakammion muutamaksi sekunniksi. On toimittava ripeästi, jos haluaa saada jotakin ulos sieltä. Hyvä, Orko. Oikein hyvä. Anna aikalinko minulle. Minä käytän sitä. Tässä, asemies. Kiitos. Oletko valmis, He-Man? Minun puolestani voimme aloittaa, asemies. Selvä. Minä kytken lingon päälle. Nyt! Aikakammio avautuu. Skeletor! Ulos! Valokaa luurankonaamaa! Varokaa! Petomies ja Rautaleuka tulevat takaisin. Ne hyökkäävät! He-Man, senkin hölmö. He pakenevat! Älkää päästäkö heitä karkuun! Skeletor pääsi vapaaksi. Missä miekka on? Minä en nähnyt sitä. Taistelutiikeri, pysy alueella. Anna Skeletorin apureiden mennä. Meidän on haettava miekka aikakammiosta. Sinä siis näit sen, He-Man? Niin näin. Siellä se on. Kytke aikalinko äkkiä päälle. Selvä on. Yritetään uudestaan. Nyt! Lumottu miekka. Minä sain lumotun miekan.
Pääkallolinnan mahdin kautta minulla on jälleen lumottu miekka. Hiimen, asemies, orko ja taistelutiikeri tuijottivat äimistyneinä lumottua miekkaa. Se oli muuttunut. Sen terä kipunoi ja säteili kirkkaampana kuin koskaan. Siihen oli tarttunut ohut kerros tähtisumua ja se teki siitä lyömättömän aseen. Katsokaa, lumottuun miekkaan on tarttunut tähtisumua. Se näyttää meille tien Skeletorin luo. Odottakaa, minä heitän miekan ilmaan. Miekka pyörii ilmassa. Se loistaa kuin aurinko. Nyt miekan liike hidastuu. Sen kärki osoittaa pohjoiseen. Skeletor on siis painut pohjoiseen. Miekka näyttää meille, mihin meidän on suunnattava kulkumme. Nyt se putoaa. Ota se kiinni, Hiimen. Siitä voit olla varma, taikurioppilas. Miekka on minulla, orko. Ja nyt kiireen vilkkaa matkaan. Skeletor ei saa päästä enää karkuun. Hän on tuolla, luolassa. Seisoo tuon koneen ääressä. Hän tähtää meitä hehkuvalla piikillä. Hän yrittää häivyttää miekan käsistäni tuon koneen avulla. Tulkaa! Hakataan se säpäleiksi! Hiimen, paha sinut periköön. Pahan ilman linnut, hyökätkää! Liian myöhäistä luulemaan. Nyt sinua ei pelasta enää mikään! Tuotkaa kone! Hiimen, iske kone säpäleiksi. Minä pidän pahan ilman linnut loitolla. Tästä koneesta ei Skeletorilla ole enää mitään iloa. Petomies, Reutaleuka, missä olette? Auttakaa minua! Jehu! Kone on palasina! Hiimen, mitä sinä teet? Hiimen, taistelutiikeri, orko, paikkaa äkkiä. Kone räjähtää, paikkaa! Nyt se on ollut. Kaikki on viimeinkin ohi. Luola luhistuu. Ja Skeletor hautautui raunioihin. Hiimen, voitto on meidän. Voitto on meidän, orko. Teimme Skeletorista selvää jälkeä. Nyt voimme palata Pääkallolinnaan. Ilman tähtisumuako? Onhan sitä oltava enemmänkin kuin se ohut kerros, joka oli tarttunut lumotun miekkasiterään. Ilman tähtisumua. Se on kadonnut ikuisiksi ajoiksi raunioihin. Tulkaa. Tästä pääsemme ulkoilumaan. Orko, mitä sinä löysit? Munanko? Niin, se on kai pudonnut pesästä. Otan sen mukaan. Aiotko syödä sen? Miksei? Me trollanilaiset pidämme munista. Sillä aikaa kun Hiimen, asemies, orko ja taistelutiikeri palasivat Pääkallolinnaan kertomaan Teelalle voitostaan, Skeletor kyyristeli luolan raunioiden alle jääneessä ahtaassa kammiossa. Hän pinnisti kuuloaan, sillä kivet alkoivat liikkua. Mutta sehän on. Joku yrittää kaivaa minut ylös. Kuka siellä? Minä täällä, mestari. Petomies. Uskollinen palvelijasi. Odota. Pian tavoitan sinut. Petomies, olet pelastukseni. Hieman luulen, että olet mennyttä. Hän tulee vielä hämmästymään. Minä kostan. Kosto on suloinen. Hiimen, saat katua sitä, että uskaltauduit taistoon minun kanssani. Minä kostan. Kostan. Minä elän. Hiimen,
Orko, asemies ja taistelutiikeri lähestyivät sillä välin Pääkallolinnaa. Kaikki tuntui tyyneltä ja rauhalliselta. Suurin vaara oli voitettu. Orko, vieläkö sinulla on se muna? Tottahan toki. Tässä näin. Orko taikavoimaas käytä ja mahtis meille näytä. Tule esiin piilosta, asemies jo kiljuu ilostaa. Mitä ihmettä? Kuori halkeaa. Orko, siellä on pikku Tipu. Totta vieköön, pikku Tipu. Nyt sinulla on hieno tehtävä edessäsi, Orko. Miksi juuri minulla? Siinä sinulle vastausta kylliksi. Se pitää sinua emonaan. Orko, nyt sinulla on pienokainen. Orkon oma pienen, suloinen pahan ilman lintu. Ei, mitä muuta tahansa. Orko taikavoimaas käytä ja mahtis meille näytä. Ei orkosta emoa tehdä sitten millään. Mars takaisin munaan ja hetsillä. Ei, äiti! Ei, en tahdo sänkyyn! Se ei tahdo sänkyyn. Se ei tahdo mennä takaisin munaan. Katsokaa nyt Orkoa. Ai, Suurta taikuria. apua! Kumpa vain osaisin taikoa paremmin.